Joo, vähän uutta järjestystä pukkaa täällä mun olohuoneessa. Tossa on vielä, mulla on kaikki kaapeloinnit tekemättä vielä, mutta joo, mulla on siis tulossa uusi sohva. Mä olen tilannut Sotkasta uuden sohvan ja voi jumalauta, siinä menee. Tässä on, mä oon kohta kuukauden odottanut sitä ja vielä ilmeisesti toinen kuukausi pitäisi odottaa, mutta tässä on mun vanha sohva ja mä tilasin siihen sitten sen noutopalvelun myöskin, että sotkalaiset saa sitten roudata tämän mukanaan, kun sen uuden mulle tuo. Mut niinku alustavasti tää on nyt tehty. Tällainen siitä layoutista tulee, eli sohva tulee tohon. Se on pienempi kuin tämä, että se on tämmönen rohmu. Se on semmoinen aika siro, mutta se on kuitenkin semmoinen. No se ei ole kulmasohva, vaan se on, siinä on se, mihin voi laittaa vaikka jalat sitten. Mikä sen nimi nyt on, ei tule mieleen, mutta sille ei ole väliä. Nuo, mitkä mulla oli ennen, sit mulla oli ennen telkkari tässä näin, ja sit oli niinku sohva tässä. Näin. Mut noi on niinku ollut telkkarin päällä. Ja sit se oli ihan kivan näköinen. Nyt noi on tossa, noin. Mä ajattelin, että mä annan niiden olla siinä. Tohon ehkä alle voisi jotain kivaa keksiä vielä. Ehkä tommonen, että jos mä siirrän ton vaikka siihen. Tai jotain, en mä mutta joku semmonen kiva taulujuttu siihen vielä. Ja sitten täytyy tohon telkkarin päälle kehittää vielä jotain. Mulla on tommosia Ikean pöytiä tossa. 3 kappaletta. Ja ne on toiminut mulla televisiotasona. Siinä on sitten kaikki konsolit ja äänentoiston. Kaikki nämä tämmöset hökälöinnit siinä. Niin en mä tiedä miksi mä noin sanoin, mutta teki mieli sanoa. Mutta joo, yksi idea olisi, että mä saisin tän, se on muuten hirveän paskanen toi näyttö tossa, tai toi paneeli, mutta sen nyt voi puhdistaa sit jossain. Niin, mietin, että saisin sen tähän seinälle. Seinälle laitettua tämän koko television. Mutta tää on aika kevyt. Täällä on kyllä tietenkin koolingit jossain tossa noin. Ja sit sen sais tuettua ja kaikkea sillä lailla, mutta mä en ehkä tee sitä. Ja TV-tasoa, mä en oo semmoista tavallista ohutta TV-tasoa voinut ottaa, koska jalat tällä televisiomallilla on todella, todella pitkät, isot. Ne on siis nämä tässä. Ja ne on tuolla. Tuolla menee. Niin. Ja näitä mä en jätä tällä tavalla. Mä nyt vaan laitoin ne sinne. Tää pleikkari 3 menee tonne taakke johonkin. Koska siinä ei Blu-ray toimi ollenkaan, niin se toimii tavallaan niinku ihan vaan pelikonsolina. Sitten on tää Xbox One. Ja sen mä laitan tuohon pystyyn, tai en itse asiassa laita pystyyn, vaan laitan sen tuonne sivulle, tuonne taakke, silleen niin kuin vaakatasoa. Mutta toi pleikkari voi olla noin. Sitten mä mietin, että pitäisikö toi Nintendo tuolta valjastaa kanssa käyttöön. Se voisi olla yksi kiva, minkä voisi tehdä, mutta enpä sit ole niin varma. Enpä sit ole niin varma, jos mä sitä tänne laitan ollenkaan. Tässä on sitten tällainen hylly. Nämä hyllyt mulla oli vierekkäin niin kuin tällä seinällä aikaisemmin. Siksi toikin on tuolla. Sekin siirretään johonkin siitä. Niin nyt se on tämmönen. Tässä on aika tämmöistä kettomaista systeemiä, mutta nämä kaikki lähtee tästä näin, että kehitetään jotain kivaa. Nyt ne on vaan laittu noin. Ja sitten yritetään keksiä noille valokuville niin kuin samanlaiset kehykset ja silleen. Ja tuo oli tuossa naulassa, mikä näkyy tuolla. Niin ehkä mä laitan sen siihen takaisin, koska nyt siinä ei ole vielä mitään muuta. Ehkä mä laitan tonkin siihen, se tarvii 2 naulaa, siinä on semmonen systeemi, toi meni yhdellä. Joo, pitää kehitellä vielä jotain tähän. Matto tuli, se on oikein kivan näköinen, se on vielä vähän rotussa, mutta viikkauksista jäänyt. Mutta joo, sitten me huomattiin, että tässä mun lattiassa on tämmöinen. Tässä tosiaan oli niinku se mun sohva aikaisemmin. Niin sen alla on ollut tämmönen löysä kohta tätä muovimattoa, niin kuin näkyy. Siellä on. Se on aika ilkeä. Jotenka siihen pitäisi joku juttu keksiä, että se ei pääse leviämään tavallaan se ilma tossa noin. En tiedä mitä mä keksin siihen. Pitää siitä sanoa isännöitsijälle tai tuonne huoltoporukoille, niin ne kattoo sen, mitä sille tehdään. Nessukeksi. Tässäkin on matto nyt sitten uusi. Nessukeksi sitten heti tuhota. Tuossa on mun vanha matto. Ja tähän muuten itse asiassa tulee semmonen YouTube-studio, podcast-studio. Mä siirrän tätä
tätä mikä nyt onkaan, kaappisysteemi. Joo, niin mä siirrän sitä niin kuin tänne päin vähän, laitan tuonne baarijakkaran toiselle puolelle, mikin yhden tietokoneen tuohon noin kannettavan jo. Ja tota noin, niin kamera tulee tähän johonkin, tähän näin. Se niin kuin osoittaa tonne sitten. Et näin. Ja tässä on sitten minun näkymät. Kyllä, 1 200 000 näkymät ovat tällaiset. Ja sitten siinä on pyykkiteline, ei ku, mikä se on? No, niin, no. Ja sitten nuo laatikot tosta, niin ne menee tonne, ne oli myös aikaisemmin silleen, kun silloin kun tää telkkari oli tossa seinällä, niin laitan ne sinne. Tämä pöytä ehkä muuttuu. Siihen on mietitty semmoista pyöreitä pöytää, tai sitten mä ehkä laitan 4 pöydän, mikä on siis tommonen. Niin tota, ehkä laitan sen tähän. Koska tässä on nyt tilaa ja sen uuden sohvan kautta, niin tulee vielä enemmän tilaa, niin täytyy miettiä sitä sitten, että tuleeko tästä liian autio, jos siinä on vaan niin kuin yksi pieni pyöreä pöytä. Tuossa olisi ehkä niin kuin, niin, en tiedä vielä, tehdäänkö semmoista ratkaisua. Mutta tosiaan toi supi tuolta, se menee toho, tai toho, kyllä se varmaan menee tonne. Ja tota, sitten noi laatikot, väriensä mukaan valkoinen tohon ja musta tonne. Joo. Mut tosiaan joo, mä oon ihan innostunut tästä uudesta systeemistä. Näille tota... Joo, noinko se mun uusikin sohva saa tuollaisen kohtelun? Ei muuten saa. Siellä laitetaan semmoista ruisketta, mistä kissat ei tykkää. Mä vähän epäilen, että tuo ei kyllä siitä välitä, mutta... Joo, siis kaiuttimet, niille pitää vielä keksiä silleen, niin kuin, että se olisi nyt se aito surround sitten, kun mulla oli vähän semmoinen välimalli siinä, että se ei oikein tullut, koska nämä ei ollut takana, nämä oli niin kuin, tavallaan niin kuin edessä. Että se oli enempänä, niin kuin, tai tavallaan niin kuin täällä päin kyllä, mutta niin kuin, mä en ollut näiden takana, vaan mä olin edelleen näiden niin kuin edessä, niin tota, se surround-efekti ei niin kuin toiminut ihan niin kuin se on ajateltu. Niin mä nyt ehkä laitan noi sit vähän paremmin. Ja kun näissä on niin helppo se, että nämä saa seinää kiinni, ne menee tosta kohtaan tavallaan poikki, niin noista jaloista pääsee eroon ja sitten mä voin nostaa nämä seinälle. Ja sitten kun on seinällä, niin sitten kaapeloni voi vetää nätisti tuolta noin tämmöisiä rimoja käyttää, mitä mulla täällä nyt on jonkun verran tällaisia. Niihin saa sitten ne johdot ja sen saa nätisti sitten menemään. Mutta olisi hienoa, jos mä saisin tuon telkkarin tuohon seinälle, niin sitten mä voisin tohon ajatella jotain tosi semmoista niin kuin ohutta TV-tasoa, mihin mä laitan sitten ton noin kaikki medialaitteet. Mutta tota, nuo menee aina, kyllä mä haluan noin seinällä. Ja ne on tosiaan kevyet, että tota, ei tarvitse hirveätä reikää porata, että ihan pieni vaan riittää. Niin tota, niihin se. Sitten toi valo tuolta noin, niin kun... Toi hyllykin tuli tohon vähän, sitä ei oltu ajateltu, että se tulee siihen. Toi valo oli mulla siinä aikaisemmin. Mä ajattelin, että se valo voi olla siinä vieläkin. Mut nyt tää hylly siirrettiin tähän näin, niin tota... Ehkä, niin, no, kyllähän toi tossa tavallaan voisi ollakin, mutta ei se nyt ole hirveän hyvän näköinen. Se on sillä uudella sohvalla, se on musta sit se sohva, niin tota... Se voi ehkä sopia tohon paremmin, kun se on nyt ton iljettävän sinisen kanssa. Mä en ymmärrä, miksi mä joskus halusin tämän. Tämä oli virhe. Tämä oli totaalinen virhe. Hyi helvetti. Siis noi, kaikki noi tyyny. Hyi helvetti. Mutta tota, tämmönen on mulla nyt täällä projektina. Tiia tän aloitti. Tiia oli tän suunnitellut. Kattokaa tota. Ei hitto, se on kyllä paha. Mutta tota, joo, siis niinku, nyt tässä on tämmönen. Se itse asiassa sopii ton sohvan kanssa, just kun siinä on noita sinisiä kolmioita kanssa, niin se pelaa ton kanssa ihan jepa. Mut tota noin, niin enpä tiedä. Tuossa on sit mun pelituoli, tuolla on kiva silleen löhötä ja se laitetaan tohon niinku telkkarin eteen. Ja ei se nyt siihen ole jäämässä, mutta sitä voi liikutella siihen sit aina kun haluaa kunnolla pelata. Tuossa on nyt noita viin juttuja, siinä näkyy joku hiirikin. Kova levy tietenkin täytyy olla esillä. Joo, noi tavarat tosta, noi lähtee tosta kyllä jonnekin Norjaan. Siinä on jollekin kaljaa, jos joku haluaa. Ne on varmaan semmoisen 3-4 vuotta olleet semmoisessa viinitelineessä. Ja siinä on muuten viiniä, mikä on taatusti yli 10 vuotta vanhaa. Että siitä vaan ottamaan, että no ei se nyt kai ihan 10 vuotta ole. Mutta
Se on tosi tosi vanhaa. Punaviiniä. Jos haluatte, niin laittakaa kommenttia, tulkaa hakemaan. Ne me lähtee mennään muuten roskiin. Ne on todella vanhoja. Joo. Kyllä. Tämmöistä projektia mulla olisi täällä nyt. Mä rupean laittelemaan noita kiinni ja silleen. Ja sit pitää jättää kyllä löysää jonkun verran, että jos toi nousee, niin mun ei tarvitse hirveätä kaapelmanagmenttia tehdä, että jos mä saan sen tuohon seinälle jossain vaiheessa. Niin täytyy ne sitten tonne sit laittaa tonne niinku alle. Joo, tämmönen. Ja sit se studio rakennetaan tohon tosiaan ja että toi tosiaan tulee pari akkara sinne taakse ja toi siis kääntyy ympäri kokonaan, että siinä ei sitten näy nuo, vaan se takalevy. Ja se takalevy on itse asiassa aika ruma, että mun pitää siihenkin joku päällinen kehittää, että se tota noin niin on jokseenkin näytettävässä muodossa. Mutta mä varmaan jotenkin kuvaan muutenkin silleen, että tätä ei hirveästi tuu näkyviin. Että siinä näkyy niin kuin toi päällinen tossa ja että mä tuun siihen suunnilleen johonkin tohon, jos mä istun ehkä tohon. Että se olisi niin kuin näin. Ehkä jotenkin näin. Niin mä saisin siitä semmoisen. Se voisi olla ihan hyvä. Ja sit pitää kehittää kyllä jotain toppauksia ja äänieristeitä ja tällaisia kaiunpoistajia sitten tänne seinille ja kattoo tohon johonkin laittaa niitä. Täällä kuitenkin kaikuu aika reilusti. Joo. Tää on tämmönen, mä sanon tätä luurankomatoksi. Koska onhan se. Joo. Noin, siinä näette tapon. Kyllä. Ja rotta tietenkin säilyy siellä, missä se on, että ei mitään hätää. Rotta säilyy. No niin joo. No täältä tähän. Sitten kuvataan lisää, kun on tullut kaikki akaalan valmista ja silleen päin pois. Niin tiedätte sitten, mitä täällä tapahtuu. Juu. Heipä hei.